Ketäs täällä oikein asuu? No, Petteri ja Pateta. No siis meidän Marsu. Kumpi on Petteri? Petteri on tuo... Miten tollainen oranssi. Vähän tollanen tumma oranssi ja toi musta on Pate. Onks ne niinku kavereita? On ne silleen, että kyllä ne yhdessä tekee aika paljon kaikkea. Mä oon nähnyt. Ne on myöskin aika arkoja, että ne saattaa mennä aina piiloon. Koska tässä löytyy täältä tällaisia kuppeja. Täällä on täällä vähän rikki, joten meillä on tällainen viltti. Mitäs sille kopille on käynyt? Ai tälle. Niin. No tätä Petteri ja Pate on jyrsinyt tätä. Tai sitten tosta on vain katkennut niitä palasia. Ja Mitä nämä marsut, mitä Petteri ja Pate syö? ne syö niinku usein niinku heinää, ne on niiden pääruoka. Sitten kaikki kasviksia, nämä ei ole niinku lihansyöjiä. Nämä syö enimmäkseen kasviksia. En mä tiedä tomaattia, koska ne syö. No ei ne varmaan tomaattia, mutta esim. Vaikka kurkkua, porkkanaa, kesäkurpit saa. Onks niillä joku lempiruoka? Ehkä se on salaatti. Ne rakastaa salaattia sekä porkkana. Siitä se tykkää. Ja hedelmiäkin ne syö, esim. Vaikka omena. Niillä on tollanen iso nälkä. Ja ne syö ne tästä keskeltä, koska ne ei nähtävästi tykkää tosta kuoresta. Niin ne ei oo syönyt noita kuoria paljon yhtään. Tai siis ei ne oo syönyt ollenkaan. Ja siellä ei muuta ole kauheasti. Ehkä niinku tohon keskikuttanasta. Syökö nää ihan tuolta ulkoa otettua heinää? No kyllä meillä yksi sellainen, mikä sen nimi olikaan. En mä muista, mutta siellä kasvaa meillä heinää paljon. Ja mehän asutaan pelloilla. Lähellä peltoja. Haluatko sä sanoa vielä jotain näistä marsuista? Minkä ikäisiä ne on? Sellaisia niinku, ehkä sellaisia nuoria aikuisia. Tai aika sellaisia nuoria. Ehkä, en mä tiedä. Olisikohan Ehkä nää toi- 2 vuotta tai 3 vuotta tai mitähän? Ehkä toi Pate on vähän vanhempi. Koska tää Petteri on aika paljon ketterä. Näköjään tuolla Patellakin on vähän tommosta ruskeeta tai tommosta tossa turvassa. Niin onkin muuten. Tommosia pikkutupsuja. Mutta Petteri, se on todella paljon nopeampi ja ketterämpi. Ja kerran se hyppäsi tämän katolla. Tai ehkä monta kertaa. Mä näin kerran, kun se hyppäsi. Ja sitten tää Pate on vähän tällainen rauhallisempi. Se ei juokse kauheasti. Ne yleensä vaan möllöttää tässä mökissä. Nyt kaikki on tullut tutuiksi meidän päähenkilöiden kanssa, jotka on Petteri ja Pate. Petteri ja Pate. Ruvetaan vähän tutkailemaan minkälaisia seikkailuja näillä sitten on.